tähän kukkuun musahetkeen. Täällä meillä on jo ystävät Kettu ja Pupu esitelty, mutta sitten kuka sinä olet? Minun nimi on Katariina ja hei vaan kaikille. Minä olen Ritvis ja minä leikin täällä ja laulelen teidän kanssa yhdessä ja niin tekee Katariinakin. Me voitaisiin nyt sitten vielä äidit ja vauvat niin laulaa tämä sama laulu ja leikkiä mikä äsken. Jos teillä on kotona huiveja, niin ottakaa huiveja esille ja myöskin sitten tällaisia rytmisoittimia, mitä täällä on. Ja sitten me voidaan mennä huivien taakse piiloon. Ensin vaikka vauvat. Kukku, kukku, kuka se sieltä kurkista kukku? Tämä huivit ja sitten voidaan välillä olla piilosilla ja välillä voidaan se tanssia, kun se rytmi muuttuu. Thank you.
olipas kiva se piiloleikki. Minulla on yksi salainen taito. Puistavani, mitä en ole sinulle vielä paljastanut. Mutta nyt haluaisin sen näyttää. Ja se on se, että minä osaan hienosti tanssia. Ja nyt voitte ottaa huivin. Ja se voisi olla niin kuin tuo kettu. Se voi olla siellä kainalassa. Huis, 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 huis
ihana leikkiä ja tehdä asioita yhdessä, soitella, olla piilosilla ja jumpata yhdessä ja tanssiakin. Mutta joskus on myöskin hyvä kuunnella, kun tässä maailmassa on paljon kautta äärellä. Ystävämme sydänlintu, hänelläkin on jotakin sanottavaa meille. Kuunnellaan, miten ihanasti hän laulaa. Sydänlinnun laulu todella kaunista. Siitä tuli hyvin rauhallinen mieli ja semmoinen lämmin olo sydämeen. Ehkä me voisimme vielä yhdessä laulaen toivottaa toinen toisillemme ja kaikille meidän ystäville oikein ihanaa ja rauhallista oloa. Ihanaa joulun odotusta teille kaikille. Heippa! Heippa!